No niin, hyvät herrat, aloitetaan lehdistötilaisuus. Risto Duffa, Rauman Luko, Itä-Suomen reissu ei mennytkään luokkaretkeksi, vaan meni ryöstöretkeksi. Joo. Siinä alussa niin päästiin heittämään orava vastustajan muuntajaa ja saatiin vähän oikosulkua siihen aikaiseksi. Ja se ensimmäinen erä meni siinä mun mielestä, että ei oikein vastustaja saanut vielä vaarallista hyökkäyspeliään käyntiin. Ja no toinen erä oli vähän jäähyjen sävyttämä ja pystyttiin taistelemaan alivoimat, mutta ennen niitä niin meillä oli omat ylivoimat ja erinomaista alivoimapeliä Saipa esitti ja se oli semmoinen jännä paikka, että miten monta kertaa käy niin, että jos ei ylivoimalla saa oikein mitään aikaa, silloin on psykologisesti huonot vaikutukset joukkueeseen, mutta nyt meillä ei mennyt rikki oma peli siitä ja viimeisessä erässä sitten oltiin vähän siinä vaikeuksissa. Kerrankin nyt pieni tauko piettiin siinä ja se ties paikkansa ja puhuttiin siinä, että vastustaja hyökkää niin voimakkaasti ja se toinen puolustaja osallistuu niin voimakkaasti siihen, että siihen voi vastaiskupaikkoja tulla ja niin me saatiin heti sitä aloituksen jälkeen sitten sellainen ja 3-0, niin se oli vähän sillä tavalla taputeltu se peli, että kova työ tehtiin ja oltiin kyllä ahkeria kaikki ja maalivahti oli sitten erinomainen, että paljon tuli sellaisia kiekkoja, mitä nyt Saipaa vastaan tulee, että siellä on ohjureita ja maskeja matkalla, mutta oltiin niissä sitten onnekkaampia, ettei ne verkkoon löytä. Kiitos. Jos koskaan, niin okei, pelaajathan ne tietysti tekee aina ja ratkaisee siellä, mutta jos koskaan aikalisä menee oikeaan kohtaan, niin nyt se kyllä tänään oli just näin. No joo. Mä oon tässä jonkun 1000 aikalisää pitänyt. Hyvä, että kerran löytyy. Ees kerran. Pekka, alku oli nihkeä, mutta sitten jo ottelu eteni kyllä siihen malliin, että kyllä niinku tuosta joukkueesta huolimatta 1-4 niin voi olla ylpeä, että kyllä Lukko oli tuossa kolmannen erän alussa, niin kyllä se oli niin täysin purjeessa. No se oli jollain hengetön tuo meidän pelin tulot, ei ollut sellaista, niin kuin olisi vaatinut, tiedettiin, että Lukko varmasti hyvin valmistautunut ja pääsi kyllä heti alussa pelin päälle siinä. Ja oli ahkera ja semmoinen ahnas noissa maalipaikoissa. Siinä hävittiin maalissa 1-0 kaksinkamppailu, sitten 2-0. Ja tuommoisia maaleja meille tullut tänä vuonna hirveästi. Niin. Mutta sitten saatiin toiseen erään vähän peliin niin ryhtiä ja painetta Lukoon päätyi, mutta niin ei oltu tarpeeksi sitten taitavia tai röyhkeitä tai onnekkaita sitten, että olisi saatu jokunen maali siihen 2-0 tilanteessa yksikin maali ja 3-0 alussa vielä, mutta sitten niin kuin Risto sanoi, niin se 3-0 oli kyllä sitten aika tärkeä iso maali siinä, että se ratkaisi tuon pelin loppujen lopuksi. Niin. Alku oli huono meiltä, että se oli, niin kuin oli vähän niin kuin sanoin, laimea alku tuolla Oulussakin, että vähän katseltiin miten tässä käy, että siihen pitäisi saada lauata, niin kyllä mennään Helsinkiin, niin parannusta tuohon pelin alkuun. Mut kuitenkin oletko tyytyväinen siihen, miten joukkue lähti sieltä tulemaan? Itse katsoin Chiliati Davis siinä vaiheessa, kun Saipa ikään kuin sai ison pyörän pyörimään, niin oli kyllä erinomaisessa liikkeessä tänään. No, tietysti se ilme, miten se muuttui siitä ensimmäistä erästä, mutta se nyt oli parempaa ja silleen, mutta niin tietysti ei nyt oikein, kun jo pisteitä ropistut tänään, niin tyytyväinen voi olla siitä, että, mutta niin. Lukko puolusti tosi hyvin ja oli vahva maali edessä, me ei oikein siihen niin kuin kuitenkaan loppujen lopuksi päästy sillä tavalla, että mitä se olisi vaatinut. No, tuosta ei muuta kuin leukarintaa ja kohti uusia seikkailuja. Ei se muu ole. Kysymyksiä ja kommentteja? Jos ei kysymyksiä, niin kiitoksia aiheesta. Hyvää torstaina jatkoa ja hyvää kolikkoa.